mitään, joka kerta erilaisesti. Aika huonosti menee, sitten se on kaupungin valtuustossa ja on vaan muka vammainen narkki. Kaikkea, tiedätkö, ihmiset yrittää keksiä itselleen tuollaisia defensseja, että joo, toi on vaan vammainen narkki, sitten ne oikeasti ne itse vaan pystyy esimerkiksi pääsee Vantaan kaupungin valtuutetuksi. Ja lopettakaa se leima, aina pitää koko ajan leimata ja kategorisoida. Niin, huu. Missä voi olla ihminen, tiedätkö? Erilainen ihminen. Valtakunnan syyttäjä Toiviainen. Vihapuheen salliminen on tie alku. Sen päässä odottaa väkivalta. Nyt kuunnellaan uusi biisi, kun puhutaan vihapuheesta. Näytä silleen. Katso, toi ansaitsi olla tollasessa paikassa, missä toi uutiskuva oli otettu. Ai mikä, onko se otsikko? Tai se biisin nimi toi? Ei ole musavideo, mä olisin halunnut tehdä, mutta ei nyt kerätä. Ja... No mä olisin tehdä aina myöhemmin. Niin voi tehdä, mutta ei se sitten ole niin kontroversiaalia kuin nyt. Yo, yo! Te tiedätte, mä oon ihan sekasin, tiedätsä? Oho! Mitä te luulette? Oottas te kattonut mun ohjelmaa, häh? Junnun elämän tyyli on aika paranormal. Sängyn alla kaks horoja, hellan takan kolmas. Kun mä pistän uuden biisin, aina sama homma. Pari trolli vihaa ja DMS laida 100 donnaa. Ne tykkää rahasta, mut sanoo, et ne rakastaa. Mä nauran käsken sanoo, että ne tykkää mun mahasta. Kun tarjon dinnerin, sun muijas on mun luon ja hiero mua samalla, kun mä vedän biineriin. Sä oot tavan normal, mä oon paranormal. Mulla on varaa olla vitun paranormal. Sä oot tasan nolla, mä paranormal. Elämän tapa oppaa paranormal. Mulle perussetti, sulle kummallista. Ens vuon dogan linnan juhlis boolit Gucci hupparissa. Puhun suuni puhtaaks, antaa jengi vihaa. Ja valomerkin jälkeen mä vien vielä jennin himaa. Voit kutsu mua johtajaksi ja esimerkiks. Kaikille lapsille ne huutaa junnu presidentiks. Turha toivoo etten elvistelis. Kuten kaikki päätökseni miettii en et mitä Elvis tekis. Sä oot tavan normal, mä oon paranormal. Mulla on varaa olla vitun paranormal. Sä oot tasan nolla, mä paranormal. Elämän tapa oppaa. Mä panen ilman kumia, ei muuhun tartu hivi. Kun järkkää himas orgiat, mä laitan transut riviin. Eikä kiinnostaa, et ymmärrätkö meikä. Kun sä et pane ketään, pane kaikkeen mis on reikä. Kato hulluudessa on huonot sekä hyvät puolet. Kuten se, et mä oon arvostelun yläpuolen. Ennen kuin rupeet arvostelemaan, sun pitää taju. Et kun sä teet mitä pystyt, mä teen mitä halu. Sä oot tavan normal, mä oon paranormal. Mulla on varaa olla vitun paranormal. Sä oot tasan nolla, mä paranormal. Elämän tapa oppaa. Siinä oli kaikki egovoimat käytetty. Huomas kyllä selkeästi. Joka reikä. Vittu, etkin nauratti studiolle. Tän duunas. Tää oli kyllä hyvä. Kunnon punchline-räppi. Ransut rivi. Ehkä tänä iltana jo. Price kuukauden kunnon. Niin, todellakin.